Jes, se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tänään lähdetään tekemään tämmönen ilta-ajo. Kello on nyt 21.07. Eli päivällä on ollut ihan kohtuuttoman kuuma. 26 astetta oli lämmintä varjossa ja se on minusta liikaa ulkoilulle. Nyt ollaan jossakin 20 tietämissä. 21 näyttää meillä vielä mittari, mutta olisiko joku 19, eli nyt pystyy jo ajamaan. Koska nyt kello on näin paljon, niin ajattelin pysyä tässä ihan Yllästunturin tuntumassa. Tarkemmin sanoen mennä sitä yli. Sinänsä ihan idiootti idea, että just söin pizzaa lounaaksi kautta päivälliseksi. Ja nyt sitten about heti sen jälkeen lähden tonne pyöräilemään, mutta niin kun ei päivällä kerennyt, niin nyt täytyy lähteä ja semmoista tuli valmistettua. Eli vähän on ehkä turhan kylläinen olo tähän, mutta katsotaan miten toi huoltotie tonne päälle vie. Kun siellähän on siis tuolla toisella puolella tunturia niin semmonen flow-reitti alas, jota en oo käynyt vielä kokeilemassa. Sehän on siis silleen tarkoitettu, että sieltä mennään gondolilla ylös ja sitten tullaan niitä reittejä sitten alas. Toi yksi mikä tää flow-reitti avattiin viime syksynä ja vieläkään en oo sitä ajanut ja sen pitäisi olla kauhean helppo ja kiva ja kaikille sopiva. Eli katsotaan nyt löydänkö mä sen ja pääseks mä nyt, jaksaks mä polkea ton huoltotien tonne ylös, koska sehän on siis ihan kohtuuttoman jyrkkä. Mutta olen mä sen mennyt ennenkin, mutta en tällä pyörällä, että katsotaan miltä vaikuttaa. Kovat pojat sen sitten vetää sitten ihan manuaalifillereillä, mutta mä en oo sellainen kova poika. Jo niin, nyt alkaa sitten se varsinainen nousu. Ne 128 metriä nyt, kohta varmaan 130 jotain, niin tultu tähän Ylläksen Y1 ala-asemalle. Ja tästä olisi tarkoitus sitten tonne päälle vielä ajella. Vielä olisi semmoinen 350 metriä korkeuseroa jäljellä, että vaikka nyt on tämmönen sähköhärveli, niin ihan tämä liikunnan puolelle menee. Vähän tuntuu siltä, että olisi pitänyt jättää yhteen pizzapalaan se pizzan syönti. Täytyy tossa pitää tommonen juomabreikki, kun pääsen tasaiselle. Tuollahan me nähdään mitä lämpö on. 23 astetta vielä. Eli on tälleen näin niinku Lapin iltalämpötilaksi aika kovat. Kato, siellä on porosi. Morjesta, porosi. Hei porot. Mitä kuuluu? Mitä teikät tietää? Justiinsa. Onko palannut naama, kun on valkoinen? Joo, näin on käynyt. Tarvitsisi olla tähän sunscreenia. Ja sieltäkin tulee yksi. Eikö se tulee 2 silloin vasa kanssa. No jo kasvanut aika paljon noi vasat tähän mennessä kesää. Alkanut tulee vähän sarveakin. Joo. Nehän on semmosia silloin alkukesästä semmosia 10-kilosia, että aika pikkasia. Tossa aumassa on sitten lunta jemmassa. Eli voi sitten levitellä tuohon alkuun sitten. Koko rinnettähän täällä ei vanhalla lumella laiteta, kun se on niin kivistä tuolta, mutta ilmeisesti tää lastenrinne nyt tästä kuitenkin. Ja vaikka tässä nyt lukee yksityistie, niin joka miehen oikeudella tai jokaisen oikeudella, niin tästä saa kyllä ajella. Tää on ihan jees tää pyöräilylippis pitää hien aika hyvin tuolla lippiksessä. Vetää ilmeisesti tuohon lippaan sen tai jotain. Mutta niitä ötököitä se ei kyllä estä. Pistävät ryökäleet lävitte. Sillä heikko kellonaika, että
Ei taida olla mitään juomapaikkaa auki enää. Mä epäilen, että kesälläkään ei kesällä ei ole baarit auki tossa samalla lailla kuin talvella. Portti on näköjään auki. Tännehän ei siis autolla saa ajaa muuta kuin erityisluvan kanssa. Tää on Digitan tie. Eli tuolla on antennihäkkyrät tuolla päällä. Eli tältä tietä päästään nyt tonne varsinaisen Ylläksen huipulle. Tonne jää kellostapuli tonne, joka on siis Ylläksen 3. huippu, ja tonne vasemmalle ja keskinen laki jää sitten tohon niinku tuohon jää niinku Varkaan kuru. Menee sitten tossa, minkä laitaa tää menee tämä tie sitten ylös. Eli tuon Varkaakurun yläpäätä. On se vain kaunista tälleen iltasella täällä ilta-auringossa mennä. Mutta edelleen aika lämmin. No niin, tuolta se lähtee kohta nousemaan ylöspäin. Pitää vaihtaa jo pienempää vaihdetta ja jotain avustuksia päälle. On tää kyllä aika jyrkkä. Harmi, ettei ole mitään mittaria. Vielä saa yhden pienemmälle. Onneksi on kuitenkin tätä asfalttia, niin rengas pitää. Tulee mieleen ne mäet siellä Portugalissa. Siellä oli kans tämmösiä. Hui hui. Hui. Hui hui. Siellä on tunturinäkymä. Jotakin tolppia tullut. Mitähän ne tekee tähän? Sitäkö on sähkölinja? Tuohon noin. Ai että. Älkää syökö itteenne täyteen pizzaa, kun lähette pyöräilemään ylämäkiä. Tuli siinä jo 120 metriä korkeuseroa tuohon ihan hetkeen. Ei se ihme, että se vähän hengästyttää. Vielä olisi 3 kertaa sen verran jäljellä. Ei kun 2 kertaa sen verran. Tässähän olisi ollut pari päivää sitten niin komeet näkymät, kun oli semmoinen sadepäivä ollut ja sitten tuli auringonpaiste ja tuolla oli sumua kaikkien laaksojen välissä. Että nythän tää on vähän tämmönen tylsempi, kun on vaan tämmönen semmonen aurinkoisen kelin maisema, niin ei se ole sama. Mutta ei maha mitään. Semmosta se. Viime kesän Ylläksen yli ja ympäri videolla niin menin tuolta Keskisellaan ja Ylläksen huipun välistä menevää reittiä. Nyt on tarkoitus mennä tonne ihan huipulle saakka. Siellä on se kaikkein jyrkin pätkä on siellä vielä oottamassa tuolla, että viimeksi mä just siinä jyrkimän alla pääsin, että meenpä sittenkin tuolta toista reittiä, kun en ole ennen mennyt. Oli hyvä tekosyy. Mutta nyt mennään ihan ylös saakka. On tää nyt ennenkin tullut fillarilla menty, mutta koskaan tämä ei ole lystiä ollut. Tää ottaa tuolla jossain vaiheessa vielä juomatauko. Jaha, hukkasinko mä nyt? Mä hukkasin johonkin nyt noin mun kaikki
Hukkasko tää nyt yhteyden mun kännykkään? Taisi tehdä näin. Joo. Pysähdytään tähän ja tän kännykkää päälle ja saadaan lukuja taas. Noin, nyt päästiin takaisin. Jes. Nyt se taas. Noin, siellä ollaan. Jes, joo. Sitten jatketaan matkaa. Nyt ollaan tämän mukaan 511, no niin. Se oli vanhoja lukuja. 286 nousumetriä tähän mennessä. Pitää aika hyvin paikkaansa. Välillä on heittänyt miten sattuu, mutta nyt näkyy kyllä menevä ihan noin oikein. Tai oikein olosesti. Sekin selvisi, että se ei ole tämä fillarin kompuutteri, joka laskee noita nousumetrejä, vaan se on kännykkä. Noin. Tässä on kyllä aika napakkaa nousua. Siinä taisi olla se pahin pätkä tossa. Olisiko se kuitenkin se pahin tuolla alhaalla? Siellä on niin pitkä semmonen jyrkkä. Ei se nyt loivalle tämäkään, mutta en tiedä. Tää on vähän haasteellisempi nyt kun tää ei oo asfalttia, että tässä voi alkaa sutimaan. Ja vähän on tuommoista nimismiehen kiharaakin tuossa alussa. 375 metriä noustu kylältä. Vielä on jäljellä. Näyttääköhän tää nyt oikein, kun tässä on mun mielestä on kylältä tänne niin 490 metriä korkeusero. No, kyllä tässä tietysti vielä vähän nousua on, että ehkä se siinä kertyy. Onhan tossa kyllä vielä jäljellä ehkä se 50 metriä, mitä pitäisi ollakin. Noin. Tuossa lähimpänä näkyy Tunturijärvi. Tuossa Tunturin alla. Ja sit siellä, mitenköhän toi nyt menee? Onko toi nyt jo sitten Luosujärvi? Mutta jatketaan matkaa. Tähän jää nyt vasemmalle sitten Digitan masto. Tuolla on toinen masto tuolla hetken matkan päässä. Nyt taitaa olla niin, että tää mun korkeusmittari, niin, jota kännykkä hoitaa pestiä, niin se näyttää vähän miten sattuu. Eli lähtiessä se näytti liikaa ja nyt se näyttää liian vähän. Koska mä nyt kuitenkin tiedän no ei nää nyt täsmännyt. Tää näyttää täällä ylhäällä niin 30 metriä liian vähän ja sitten tuolla alhaalla se taas näytti ainakin 10 metriä liikaa. No niin, sit katsotaan mistä me päästään täältä alas. Nyt käydään ensin katsoa vähän maisemia. Siitä menee kuin reindeer rally, mutta en mä semmoselle halua. Mä haluaisin löytää sen helpon reitin. Se on varmaan jossain tuolla toisella puolella. Mutta katsotaan tosta noin ensin vähän maisemaa ja sitten nykästään takaisin. Mihinkähän tää menee? Nyt on dronea lennätetty ja pitäisi löytää sitten reitti alas. Mihinkään se on tehty se uusi reitti.
pitänyt katsoa ehkä varmaan etukäteen. Toi, että on merkattu punaisella Reindeer Rally, niin mä en punaisella lähde tämmöisellä punaista reittiä tämmöisellä sähköpyörällä. Siitä menee joku kävelypolku alas. Keskivaikea moderate. Mä haluaisin helpon. Missä meillä on helppo? Telmi. Toi on nyt vähän liian mutkikas toi mulle toi. Nyt taitaa olla niin, että se flow-rinne niin, tai mäki tai se reitti, niin se ei ala täältä ylhäältä. Tää ilmeisemmin nyt mun täytyy mennä. Kumpihan näistä nyt on sitten helpompi, tää Murika vai toi toinen? Murika kuulostaa siltä, että sinne mennään. Se kuulostaa hankalammalta kuin tuo pororeitti, niin meneen tota pororeittiä alas. Olipahan nyt taas pöljä homma. Tänne olisi pitänyt tulla ehdottomasti nyt ensin testaamaan tää niin kuin tälleen. Tää ottaa asiasta selvää. Ei saata kun mennä silleen rauhakseltaan alas. Lää nyt on, kun pitää soida koko aika. Markus Kiili. Terve. No te tulkaa, niin minä lähden täältä polkemaan. Joo. Selvä. Morjesta. Juu hei. Jaha. No nyt tämäkin lähtee täältä nyt sitten takaisin kotiin ja mikä mulla on tosi järkevin reitti. Puhelu tuli jollain koiralla, tämmöisellä vakkariasiakkaan koiralla hätä. Niin täytyy lähteä sitä korjaamaan. Tehdään toisenlainen reitti. Ei käydä nyt tuolla Ylläsjärven puolella. Menen tosta takaisin tonne Kääslompoloon. No nyt tuli hyvä syy jättää väliin noi keskivaikeat reitit ja huitastaan täältä. Täältä pitäisi päästä. Joo, ei täältä. Se on mentävä toi sama mäki alas. Ei nyt, se ei kyllä nyt. Se kyllä kiinnostaa vielä vähemmän kuin toi toinen puoli. No, mennään nyt. Näin siinä nyt kävi. Tää on se, että kun menet vastaamaan puhelimeen, niin näin siinä aina käy. Ei pitäisi vastata puhelimeen. No ehkä toivottavasti saadaan koira pelastettua. Niin 66 pinnaa enää vakkua jäljellä. Aika hyvin vei toi mäki. Nythän ei sitten toiseen suuntaan ei ole niin paha. Eli nyt ilmeisesti se flow-rinne, mistä puhuin tuolla lähtiessä, niin se ei ala täältä ylhäältä, vaan se on varmaan sieltä, minkä vie se tuolihissi tuolta Ylläsjärven puolelta. Se on niin kuin lyhkäisempi. Että nämä vaikeampia, nämä pitkän täältä niin kuin ylhäältä saakka tulevat jarrutteluhommia. Ei viitti oikein ottaa tuohon vauhtia, kun tää on tämmönen suora ja sitten on irtosoraa aika paljon. Mulla lämpenee nuo jarrupalat, kun huutaa. Otetaan vähän jarrua. Katsotaan mitä se sanoo. Vetääkö se lämpimäksi niitä? Joo. Lämpenee vähän jarrut. Otetaan ihan hetki. Takajarru varmaan lämpenee vielä enemmän kuin... Oi sok! Tuli muuten kuuma. No niin, ei se ihme, että se vähän... Vähän ulisee, kun vetää ihan tolleen kuumaksi. Niin on ihan palovamma, kun... No. Vähän tuoksahtelee. Tähän tauko. Enpäs arvannut näinkään, että... Mikä haju.
Tää ihan vaihtaa ihan väriä toi levy. Sen verta kuumenee noin jarru. Oho, Impa on sarvannut. Siellä on sama homma. Noin. Nyt täytyy vähän ootella. Enpä ois arvannut. Ei ole tämmöiseen mäkeen näitä tehty, näitä jarruja selvästikään. Tuossa on vielä toi yksi jyrkkä ja sen jälkeenhän tää on sitten tämmöstä loivaa alamäkiä loppumatka. Kunnes pääsen kylältä ja läjän sitten loivaa ylämäkiä kohti kotia. Että kun meillä on koira siellä, niin ei viitti oikein vetää vauhdilla, että sitä muuten päästäisiin jarrut nyt irti. Hyvää päivää. Siinähän oli tuttuja. Noin. Nyt sitten vähän noita annetaan jarrujen jäähtyä. Enpä ois arvannut, että ne noin kuumenee. Siis sille ihan alkoi semmonen niinku sähköpalon semmonen haju tulla niinku, että toi ilmeisesti kuumeni niin toi jarrulevy ja jarrupalat, että ne alkoi sitten niinku päästämään hajua sitten niinku oikein niinku palaamaan siinä sitten. Ajattelin, että vetäsen tosta ihan tietä pitkin alas, mitäpä sitä tonne metsään nyt lähtemään, kun on vähän sillä lailla, että kiva olisi mennä laittaa vastaan tuolla kaiken maailman pyörän korjauskampetta nyt viikonlopun jäljiltä, niin nyt on siis sunnuntai-ilta. Niin vähän siivotaan, että sinne mahtuu koiraa pöydälle. Se on mun yhdistetty eläinlääkärin vastaanotto ja fillarin korjauspaja. Tässä ottaa. Nopautaan tuota tietä pitkin, niin ei tarvitse olla huolissaan jalankulkijoista. Toisella puolella meni 60, mutta täällä ei. No, ei se mitään. Itse asiassa tuossa pyörätiellä se ottaa kovemmat vauhdit kuin täällä maantiellä, kun siellä on vielä jyrkempiä kohtia. Mutta täällä ei tarvitse nyt miettiä sitä, että jääks joku alle ja mä menen autojen kanssa niinku tätä suurinta sallittua, että ei tässä pitäisi nyt autojakaan häiritä. Otan tonne pyörätielle tästä. Noin, eiköhän jarrut jäähtynyt, kun ei käytetty ollenkaan. Tuntuu ainakin, että taas vähän niinku napakammin ottais kiinni. Se on nyt sitten kylälle takaisin. No, ehkä ihan hyvä tähän aikaan, että tuli lyhkäisempi reitti. Mukava, jos tai kun jaksoitte katsella. Ehkä ei nyt ollut sellainen, mitä tässä nyt odotti, mutta selvistä on ainakin se, että tosta ei mene tuosta yli semmoista helppoa reittiä. Eli pitää mennä. Ehkä kannattaa jatkossa tämmöisellä fillarilla mennä siitä huippujen välistä reittiä. Se on helppo. Tykätkää, jos tykkäsitte, ja seuratkaa, jos ette vielä seuraa, ja kommentoidakin saa. Ja se on oikein hyvä, jos näin teette. Seuraavaan videoon, se on varmasti myöskin pyöräilyä. Katsotaan nyt, että missä se nyt sitten olisi. Kyllä se täällä maistossa varmaan on, mutta katsotaan mikä olisi reitti.
vielä on siellä Äkäsaivolla käymättä, että se voisi olla, mutta se tekisi mieli lähteä päivällä ja silleen, että ei ole kauhean helle.